olevansa hiilikkaan ilmastosta. Tägädägädää! Ja tollanen ääni kuin ilma. Ja kun lataat kännykkääsi hiilijalanjälkimittarin, niin mä rupeen joraa. Pidä kiroileva hiili hyvän tuulisen ruokasovelluksen hiilijalanjälkimittarilla. Mä oon Pisu ja tämä sen serkku Härkä. Yhdessä Vehnän kanssa niistä tuli neuron. Juusto. Pizza alkaa tökkiä, niin ota vaikka herkullinen päivän kalaa. Kun nakki ei maistu, niin ota silloin Neuron. Juusto. Ota silloin Tarjotin. pistä se mahaan. Ota vaikka päivän supi ja laita se pataan. Kala, kiva kala. Jos brokkoli on juustoa, niin ota silloin kalaa. Ja siiskä ei tykkää, laita se pataan. Syöpä kaveri. Mikä on päivän Tänään tonni, vain tonni. Voit valita vastapaistetut kasvikset, vaikka kaikki. päivän suvi? Ei valitettavasti sisälly hintaan. Otan silti päivän suvi. Ei valitettavasti. Herkullinen päivän supi, vain 3,90, koska akso omaa makua ei voita mikään. Tarjotin ei sisälly hintaan.